Aivojen sivulla on Broca- ja Wernicke-alue. Eli tuolla on Brocan alue ja tuolla on Wernicken alue. Muistaakseni tuo liittyy... En muista kumpi liittyy puheen tuottamiseen ja kumpi puheen vastaanottamiseen ja käsittelemiseen. Kumpi käsittelee lähtevää ja kumpi tulevaa puhetta. Mutta tuolla välissä, jos siellä on tälli tullut, tänne jonnekin tullut isku, niin se saattaa häiritä yhteyksiä täällä ja aiheuttaa sisäistä puhetta, jonka tulkitsee ulkoiseksi puheeksi. Tunnen yhden semmoisen CP-vammaisen skitsofreenikan, jolla on sama oire kuin minulla sisäistä puhetta, joka kuulostaa ulkoiselta puheelta. Hyvää yötä.